se tyhjä? Don't mind me. Osuuko siellä mihinkään? Siinä oli 10. Yksi ainoa laukaus levitti sen kasan, se oli 6. laukaus. Muuten ne oli tämmöisessä nipussa siellä. Aini, anna mennä. Vähänkö sua hävettää, jos sä et nyt osuttaa? Osuuks johonkin? Se tähtää tuohon saakeli tuohon tauluun tässä Salen selässä. No se on hyvä SRA-taulu tähdät. Ei, kun nyt piti pääosumaa kokeilla. Oota. Nyt ruvetaan niinku hakemaan jo sitten polviasennosta. Hiivistellään nyt sitten vähän. Huppari. Rupesko tuntuu jo jossain? Miltä se tuntuu noin niinku tavanomaiseen osumaan verrattuna siltä matkalta? Vaan niinku sillä tuntuu selvästi. Et sitä on vähän vaikea olla huomaamatta. Kyllä se niinku, ootas kun sä nyt näet tässä alkaa, mulla tuli molempia kämmeniä tossa osumiin ja punottaa ihan reilusti. Tohon noin. Tohon. No, Niskassakin joku näkyykö tuolla? Ai joo. On se pikkusen punotusta. Joo. Kyllä se ne jotka yläselkää tuli, kun oli huppari kireellä. Napsahti ihan hyvin. 50 metristä kuitenkin, että aika hyvin. 50 metriä. Kyllä ne huu. Ja yhtäkään ei mennyt ohi. Ei mennytkään. Kaikki osui. Mitä on, Esa, olisiko toi sun mielestä hyvä ostos? Ostasitko itsellesi? No totta hitossa ostasin. Jos olisi rahaa, maksaa enemmän palkkaa, kiitos.